Short little fleshy things? Here. Nuisances. Nuisances. I'll crush you underfoot. Taas. No toi tuli tuolta, että toi on vielä oikein vähän tämmöinen. Vähän paremmin. Meni eikö vittu heti sinne paskimpaan mahdollisimman kulmaan. Hän kääntää niitä ihan vitusti. Vedetään ton toisen poltan läpi, mä en tiedä mitään mennä ensin. Toivon, että se on syttyis. Se meni vaan lämmittely just sopivasti kiva. What? Ehkä just veti kunnasta ei riittää olemaan myös. Entä vaan sun asempaa, et se olisi vähän suoraan, et se kääntyy pikkasen oikein. Noin, niin sit taas vähän oikein se. Oikein. Itse se on vasen. Pikkusen. Kun se menee paskaksi. Nyt, oikein. Kuularit käyttää, niin saadaan nopea käännös. Käännetään vielä enemmän. Me saadaan ne molemmat. On sopivasti. Tulee stomppi. Sit oikeet. Jupiut oikeet. Ehti tippuu nää kaikki debuffit tässä välissä. Tai sitten ehti nää tehty. Tää on oikein vaan. Oi mehellä tulee just tuo vielä. Oikeet. Voitetaan, et se osuis tohon suoraan edelleen. Kiitos Jeesus. Näistä. Otetaan. Viimein. Oikeet. Ui, kaikki derutettiin. I feel so hetero gay. Oikein joo. Otin sen kunniaks vähän tota laapaa tosta. Oikein. Iso tepsi oikees. Tää käänty kivasti. Vittu tänne näin satana kusimu koiru. Ihan vähän vielä. Sit suoraan. Tepsi seis. Arroka, mä en oikein voi liikutella tätä ennenpäin. Tulee jäädä oikeeseen. Sieltä on koottoi kaikki armoridebutti pois, et sä alkaa tippua aika vauhtikko. Vähän. Ihan vähän vasempaan, niin sikäläkö on niin. Tän päällä. On kaksi äkkiä, tota. Vasuri. Vittu! Säätiin kaikki. Ei saatana täällä posaattiossa vielä. Saatko se kun meistä elukki ylös? Rossi sieltä lähtee nyt.
No niin, nousee lukki. Ei oo paljon stackia vielä. Sulla on nopeista. Näveä hymnän. Oi, No on ollut sitä. Varkaa paska, iso tepsi oikeesti, me saatais kääntykää tuohon päälle. Sillä on ihan kitun vähän 32. Ihan just. Joo, 25 piiviä. 25 lähtee. Nyt vaan koitetaan ohjata se mahdollisimman monen pää, niin tää isko tepsi vaan. Paskotaan noin ädit, ennen kuin mennään 25 vaan. Ne hävii. Ah, okei. Okay. Mitä? Jees, 25. Nyt pihvi ottaa mennä. Pihvi ottaa ja kaikki menee taakse. Joo, älkää se ensin myös vanhollis. Jesus. Varotaan tuota pikku siinä paljon paskaa. Siinä on tullaan tuolla tuonne. Vittu. Ei, tuolla. Näkos mehdy. Mihin mennyt huoltajia? Mä tiedän mistä se ei. Tässä on kertaa pois. Sitten saattaa katua. Tai posa jotain tulee vuori just siinä kohdassa kun... Tappakaa! Joo. Mä flowit, kun ei mennä mitään tossa. Joo, sama.